Screenin tutkimus jatkuu hartiarenkaaseen. Alaniska ja ylärintaranka ovat toiminnallisesti yhdessä. Ajatellaankin, että rintaranka aina nikamaan TH4 ja 5 asti kuuluu kaularankaan. Ja oleellisesti se näkyykin olkapään toiminnassa, kun pyydetään potilasta nostamaan vasen käsi ylös, niin ylös etukautta kun se menee, niin liike tulee loppuosastaan rintarangan yläosan alueelta. Myös hartiarenkaan ryhtiä voidaan arvioida siten, että lavan ylämediaalikulma pitäisi olla akromioinnin verrattuna samassa tasossa. Tässä tapauksessa on hieman hartialihakset roikkuvat, jolloin voidaan ajatella, että hoitona ei ainakaan tulisi ehdottaa venytystä, vaan pikemminkin hartiaryhdin korjaamista ja testata sen jälkeen ryhdin korjauksen vaikutus esimerkiksi kaularangan kiertoliikkeeseen. Tämän lisäksi hartiarenkaasta tulee arvioida lapaluun toiminta ja siinä pyydetään potilasta nostamaan molemmat kädet edestä niin ylös kuin menee ja sieltä laskemaan alas ja sivukautta ylös. Tässä arvioidaan lavan toimintaa olkanivelen liikkeissä ja kombinaatioliikkeenä pyydetään potilasta viemään molemmat kädet niskaan ja kädet alas ja selän taakse. Ja samalla arvioidaan lavan liike rintakehään nähden ja myös missä asennossa lapa on suhteessa rintarankaan ja kylkiluihin.